Okei, terve hei. Tänään mä teen My Room Setup-videon. En tiedä miksi, mutta... Eli tässä alkaa. Tässä on siis ovi, mistä minä tulen aina sisään. No, sehän on varmaan oven tarkoitus. En ole vielä varmanakaan. Ei mitään. Pöytä. Tämä sänky, missä minä läpäilen. Mä vitun huivin. Pleikka 4, Xbox. Tässä on se Pleikka 4 säädin. Xboxin toinen säädin ja tuolla sit nämä minun aika paskat headsetit. Tämmöset ihan paskat. Mä saan kyllä uudet ja ohjaa mitä mä käytän. Joten mitäs tuolta? No näin. Joten lamppu. Kello joka on piilos. Tuolla toinen kello. Näin. Sitten mulla on noin peleinä. Mulla on täällä The Binding of Isaac, Call of Duty Black Ops 3, Loadout, Terraria, Switch Galaxy Ultra, Mortal Kombat XL, Voxel X, Tropico 5, Tabletop Racing World Tour, Pro Force, Destiny, Outlast, Tomb Raider ja Zombie. Siinä on siis pelit mitä minulla. Ja että tämmönen video oli aika lyhyt, mutta toivottavasti tykkäsitte. Me nähdään ensi videossa. Moro!